Карьялан кэнзэлэнэ архиву пиязи войтаяксэ когувенян килвас. Парахаксэ электронно юлгово номинацэ с родих Карьялан рахвахан керютаян як куругуеван элоксэс даруавос кердою проекту. Кудай он панду кэнзэлэзэн архиван сайтале. Сэун азутту керютаян персоналлезэн архиван похял. Kilpailun on järjestänyt Pietarin valtion kirjallisuuden ja taiteen keskusarkisto. Siihen osallistuivat Venäjän luoteisen federaatiopiirin alueella toimivat valtiolliset ja kunnalliset arkistolaitokset. Karjalan kansallisen arkiston työntekijöiden kehittämä ja toteuttama Karjalan kansan kirjailija Jaakko Rugujevin perintöverkkopalvelu voitti sarjassa sähköinen julkaisu. Verkkopalvelun suunnittelussa ovat eniten ahertaneet arkiston asiantuntijat Jelena Usachova ja Varvara Markova. Kirjailija Jaakko Rugujevin kokoelma on suurin arkistossa ja sisältää 1800 arkistoyksikköä. Verkkopalvelu oli toteutettu vuonna 2018 kansankirjailijan 100-vuotispäivän merkeissä. Haluaisimme näyttää, millaisia asiakirjoja meillä säilytetään, kertoa Jaakko Rugujevin elämästä ja luova työstä. Ja tärkeää, että tässä fondissa kokoelmassa on myöskin erilaisia asiakirjoja. Jaakko Rugujevin keräsi koko elämän erilaisia materiaaleja ja teemat ovat erilaiset. Esimerkiksi Edvard Gylling, kansanperinne, Kalevalan piirin historia, isänmaallinen sota ja kansallissota. Arkiston kotisivulla olevat aineistot ovat tärkeitä tutkijoille ja muille historiasta kiinnostuneille. Samalla hanke edistää muiden museoiden ja arkistojen resursseja, joissa säilytetään Jaakko Rugujevin asiakirjoja. Niitä on yhteensä 8, muun muassa Kansallismuseo, Kansalliskirjasto, Kostamuksen museo ja Karjalan televisio- ja radioyhtiö. Nyt meillä on oikein hyvä projekti meidän kotisivulla. Tiedämme, että tällä hetkellä tämän projektin tulokset ovat käytettävissä tutkijoilla ja olemme iloisia, että meidän kollegat, ammatillinen arkistoyleisö arvioi myöskin korkealle sen tuloksia. Pietarin valtion kirjallisuuden ja taiteen keskusarkiston vetämä kilpailu osoittaa arkistotyön tärkeyden ja samalla paljastaa arkiston hoitajien merkittävän panoksen mahdollisten asiakkaiden houkuttelemiseen yhteistyöhön. Reino Rugujev, Vitali Paltinin, Ilja Rychkov, viestit Karjala, Petroskoista.